Sulla on äijälensä. Taas. Kato, sit mä kuvaan täältä, mä voidaan leikata nää. Leikkaat tästä sellaisen tosi vauhdikkaan. Musavideo. Joo, musavideo. Tää on Yes! Tää on ehkä paras idea musavideolle pitkään aikaa. Onkohan joku käyttänyt jo? Tuu. Se näki jo kaukaa. Jos mä kuvaan täältä. Se sun varjo. Se oli rankasu. Niin no, mut sillä ei voi mitään. Välitön palaute. No. Tää alkoi jännitys nousee, kun tää pääsee telekkariin. Telekkariin! Mä katsoin sitä, mikä se on se, mistä se Renne nyt potki, X-Factor. Siinä oli 3 hauskaa Veikkosta jostain Syrjäkylältä. Se oli vähän sää. Mä aluksi mietin, että on pakko olla vitsi. Hei, tästä ei tuu mitään nyt. Että on pakko olla vitsi tuon noitten jutun. Sitten ne oli loppuun asti niin totisia, että mä ajattelin melkein omaa. Et ehkä ne oli tosissaan. Nyt tulee maali. Eikä tule. Kaikkeen päästään suosta. Maalinteko vaatii, kato, se on ihan niinku ihmistyyppi. Maalintekijä. Kakkostyypin diabeteksen. Taitaa olla sun otettava. Ei saakeli. Ah! Se oli. Kyllä hauska nyt. Se oli vähän kyseenalainen, mutta sä laitoit sen, niin kyllä se lasketaan. Itse jos olisit pistänyt, niin en ois ottanut kyllä. Olisi tunnistuttanut. Eikä kun niinku, jos mä olisin tiputtanut ja vetässyt, niin se olisi kyllä ehkä ollut epäurheilijamaista. Tehdään tenniksesti suoraan syötyspisteitä. Vittu. Ei vittu. Tuo on vaan rynni tää peli. Se toimii. On paska tulla, kun se lauta on. Tää hakkaa ihan täysin. Ei! Oikein liru. 4/4 kentästä. Niin sano muuta. Vittu. Se ei mennyt maaliin. Maalipotku. Oh! Siinä oli esteettistä tässä. Olen sulla on 7, 5. Tää on tämmösen... Maalipotku. Onks tää tällainen dogma-tyyppinen? Joo, lähetetään johonkin testaan. Kannesiin vaan. Joo, Julle tekee leffamista. Mun mielestä toi vois toi Basilian sauhu säveltää. Piirteet kovin. Sitä ei oo tässä valvottu riittävästi.
Ei sekin. Säätää. Sulla on piste. 9. Mä vetää kotiin. Ei, Kyllä. kyllä se vittu kameras. Sehän oli kyllä huono peli. Pakko myöntää. Hyvä peli. Mun mielestä toi maalivahti sais mennä uudelleen koulutettavaksi Saanko me mulla. pelaa? Saat. Tällä puolella. Ei, mulla on ihan sama. Kahvi lämmin. Nyt tulee Tuukka turpaa. Niin mä vähän pahoin pelkään. Äsken meni liian helposti ja nyt sitten... Tuukka tosi saa pelata noin keltaisilla. Ei kun valkoisilla. Olko. Oli kyllä niin lähellä jo. Ei ollut Et ois melkein pitänyt laskea. Näytät se ton koton sit ton video. Se Mulla vaihtuu. Tää vähän jumittaa. Ai saatana. Ai saatana. 1-0. Hyvä saanut. Ai. Nyt ei kuulu peli. Tää alkois Tuukka on ihan liekeistä se. Hyvin levänneenä kato. Aina sitä tämmöstä väreitä siinä. Sitten on... Päälle aina. Joo. Tää yritetään nyt filmasta. Sit kattoo hidastuksina. Tuo kamera tulee Nyt tulee. Mut kyllä nyt pitäis TVC mennä. Niin. Kyllä se nyt on tärkeämpää tietysti. Hyvä kuvakulma, kun Veskan nähdään jotain. Onpa aggressiivista. Kyllä mitä jää. Saatko tuota erätauoa sit pelaajahaastattelua? Joo. Mykkäliin. Vittu mitä mä sä. Se kävi se, että se ei riitä. Eikö käynyt se? En oo varma. Mä nähdin mitään. Hieno syöttö.